Se voisi olla tässä. Joo, tähän se tulee. Tässä aletaan opettamaan tekniikkaa. Kyllä se paras teekkarimuisto menee tonne varmaan, kuten aika monilla, niin tuonne ehkä Kasteen puolelle. Että se Tammerkoskeen meneminen kuitenkin silloin Fuksivapun huipentumana niin oli aika mahtavaa. Ja kyllähän se tietysti koko Fuksivappu oli sellainen, että se on niin kuin once in a lifetime experience. Kevät-talvella 1966 virisi keskustelu vapputempauksen järjestämisestä. Siihen asti teekkarit olivat tunnettuja lähinnä Doomuksen nurkilla, joten jotain asialle piti tehdä. Mieliä askarrutti, miten näyttäisi ja kuuluttaisiin katukuvassa. Eräällä vapaatunnilla sähköosaston opiskelijat rupesivat suunnittelemaan kastekoria, jolla teekkarit voitaisiin kastaa Tammerkoskeen. Hullu idea herätti paljon keskustelua, epäilyjä ja jopa vastaväitteitä, mutta lopulta Tampereen teekkareiden raati hyväksyi ajatuksen. Lupa kasteeseen heltisi poliisilta ja kosken pääsyjärjestyksen määrissä suoritetut fuksikasvatuspisteet. Samana vappuna kastekulkujen yhteydessä teekkarit lisäsivät Suomenneidon patsaan lakkiin tupsun, ja vuosien saatossa lakitus on muodostunutkin puhtaasti teekkareiden vappuyön perinteeksi. Vuotisjuhlavuonna Tampereen teekkarien perinteet ovat suuressa arvossa, eikä perinteitä voi mainita mainitsematta jäyniä. Moni hervantalähtöinen jäynä on kohauttanut, ihastuttanut ja välillä vihastuttanutkin ympäröivää yhteiskuntaa, kuten esimerkiksi maailman suurin sitruunapuserrin, liikkeestä sähköenergiaa tuottava sänky ja akkukäyttöinen opiskelijakortti. Eräs julkisuutta eniten keränneistä jäynistä oli vuonna 2011 Ratinan Suvantoon ilmestynyt mysteerinen sukellusvene, joka aiheutti hyvinkin aidontuntuista huolta koko Suomen mediassa. Huhujen mukaan kyseessä oli Pietarista lähtenyt rynnäkkösukellusvene, jonka miehistö oli parkkeerannut Suvantoon ja lähtenyt vahvistamaan tiedustelutietoa, jonka mukaan Turkua ei ole olemassa. No kyllä Tampereen teknisen yliopiston juhlavuosi näkyy rehtorin arjessa totta kai monella tavalla. Yliopiston puolelta tätä juhlintaa viedään ennen kaikkea niin kuin eteenpäin työn merkeissä, mutta kyllä siellä sitten tämmöisiä juhlahetkiäkin mahtuu tähän vuoteen ja osahan niistä on nyt jo vietetty. Ja sitten toisaalta opiskelijat juhlii ylioppilaskunta tässä rinnalla ja meillä on harva se viikko jotain tapahtumaa tässä ja kyllä ne rehtorin arkeenkin vaikuttaa ja sillä positiivisella tavalla tuovat väriä tähän arkiseen toimintaan. Väriä Hervannan arkeen tuo yli 100 kiltaa, harrastekerhoa ja liikuntakerhoa TTYYn ja Tampereen teekkarien liikuntajärjestö Turvokkeen alaisuudessa. Hervanta antaa teekkareille aivan erityiset mahdollisuudet järjestäytyä ja järjestää toimintaa kampusalueella, mikä varmasti selittää osin TTYn opiskelijoita niin vahvasti yhdistävän yhteisöllisyyden. Monille järjestöt ovat myös paikka hankkia arvokasta kokemusta hallitustoiminnasta, ryhmätyöskentelystä ja erilaisista projekteista, joille on usein vain mielikuvitus rajana. Olisiko opiskelijakorttia tullut? Annina, eikö vaan? Kuule, ei ole ikävä kyllä tullut, mutta tuu ensi viikolla kyselee uudestaan. Ai joo. Opintotoimistosta saat kuitin, millä saat ruokalassa alennukset. Joo. No juhlavuosi näkyy arjessa niin sillä lailla, että ihmiset käy kysynnässä paljon, mitä uusia tapahtumia tulee ja onko lippuja vielä myynnissä. Ja tietysti itsellä on kova odotus jo, että mitä kaikkea tulee tullessa.
varsinkin kun mulla on itselläkin juhlavuosi. Kato, tänä vuonna tulee 25 vuotta täyteen, kun mä oon ylioppilaskunnassa. Aha. Joka päivä tää on juhla. Vähän ekana aikana vähän ihmettelin, että miten nämä kaikki osaa mun lapsuuden laulut ulkoa, mutta sitten mulle niin selvisi, että tämähän onkin teekkariyhteiskunta. Odotan kaikkein eniten ylioppilaskunnan vuosijuhlia. Siellä näkee sitten niin paljon vanhoja vuosien varalta, että niistä tulee ihan huikeat juhlat. Olemme saapuneet pommisuojaan eli Bommariin. Täällä järjestettiin vuodesta 1982 asti kuuluisa pommisuojabileitä eli bommareita. Juhlien kulta-aika oli 80-90-luvulla, mutta vielä jää nähtäväksi, lähtevätkö juhlat uuteen nousuun. Näillä parketeilla on esitetty monenlaisia musiikkispektaakkeleita ja videoita monipuolisen tarjonnan saattelemana. Teekkareilla oli ennen keskustassa saunatilat, mutta nykyään vuodesta 1992 ovat kokoontuneet yliopiston viereen teekkarisena Mörrimöykkyyn. Tänne valmistui yritysten ja tarkoitusyleisten avustuksella teekkarin oma sauna, jonne he kokoontuvat viikoittain nauttimaan vehvistä löylyistä, laulamaan ja kertomaan vitsejään. Lisäksi teekkarisaunasta löytyy oleskelutilat, joka soveltuu kaikenlaiseen illanviettoon ja toimintaan. Mistä TTYYn 50. juhlavuosi tullaan muistamaan? Ei viitti kertoa ja ei viitti paljastaa ihan kaikkea vielä, mutta mitäs tässä nyt? Sen verran voin luvata, että Tamperelainen teekkarikulttuuri on tarinoita täynnä, eikä kaikkia sen puolia kerkeä lyhyellä videolla sivuamaankaan. Vuodesta 70 lähtien ilmestynyt vappulehti Tamppi, noin 9. painoksensa kasvanut laulukirja Rasputin, yli 2-viikkoinen vappu, syvällinen fuksikasvatus, sitsikulttuuri, jo vuosia sitten raitiovaunulla tamperelaisia Hervantaan kuljettanut teekkarijaosto. Nämä kaikki ovat korvaamattomin tavoin vaikuttaneet Hervannan hengen luomiseen. Tampereella on teekkaritarinoita takanaan jo 50 vuoden ajalta ja nousu jatkuu edelleen vahvana.